Päivä 1. Hei, minä olen Pekka. Olen aivan tavallinen poika, mutta olen energiajuoma-addikti. En tiedä miksi. Olin kai liian kofeiineissa, mutta lupauduin olemaan juomatta energiajuomia 5 päivään. Luulin, että viikko menisi helposti ohi, mutta olin väärässä. Erittäin pahasti väärässä. Päivä 2. Dataaminen alkoi mahtavasti. Edes kofeiinin puute ei häirinnyt pelaamistani. Eikä konekaan lagannut. Aloitin tappamalla rottia. Se sujui mukavasti ja aika meni kuin siivillä. Rottia oli helppo tappaa. Kuinka kokemattomia taistelijoita ne ovatkaan. Rotta rotalta itseluottamukseni kasvoi, kasvoi ja kasvoi. Itseluottamukseni oli juuri päässyt huippuunsa, mutta sitten ne tulivat varoittamatta. Hiljaisesti ne hyökkäsivät varjoista kimppuuni. Tappoivat minut nopeasti ja brutaalisti. Olin järkyttynyt. Tiesin, että ainoa ratkaisu ongelmiini oli viiltely. Päivä 3. Olisin antanut mitä tahansa tilkasta energiajuomaa. Tapasin ystäväni Pertti Virtasen. Pyysin häneltä huikan hänen Red Bullistaan. Hän tiesi kuitenkin lakostani ja ilveili edessäni. Pyysin häntä antamaan edes jämät, mutta hän rutisti tölkin silmieni edessä. Päivä 4. Olin agreissa. Kofeiinin puute sai minut verenhimoiseksi. Vain ihmisveri saisi himoni tyydytettyä. Ei, älä lyö, älä! Hei poika, mitä täällä tapahtuu? Näin uusiten. Se oli liian rauhallinen. Se oli lopetettava. Päivä 5. En pystynyt nousemaan sängystä. Aloin saamaan lihaskramppeja. Olin sekaisin. En pystynyt hallitsemaan itseäni enää. Tulevaisuuteni oli vaakalaudalla. Sitten haistoin tutun tuoksun. Ed!
taivas, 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 taivas.